Jännittävä sketsihahmokilpailu jatkuu ja nyt on aika selvittää, mitä kuuluu meidän ikiomalle teinille. Toivotetaan siis tervetulleeksi VV Lahtinen. Kiva! Noni, nyt on sitten tämmönen vaihe. Ei tää on mikään vaihe. Mä oon aikuinen mies ja tälleen aikuiset pukeutuu. Sä oot varmaan itse joku lapsi. Okei. Okay. No mites mitäs ne aikuiset miehet sitten tekee? Podcastia. Onko sä alkanut tekee podcastia? Joo, mun kaveri GG kanssa ja sen nimi on Kaksi aikuista miestä. Totta kai. Mistäs ne aikuiset miehet siinä podcastissa juttelee sitten? No, esimerkiksi siitä, että naisen tärkein tehtävä on tehdä miehelle lapsia. Ja sitten, että tällaiset valkoiset alfa-urokset, niin kuin minä, niin ehkä varmaan tämän maailman sorretuin ihmisryhmä. No niin. Okei, laitetaan heti poikki. Nyt ensinnäkin VV, siis valkoiset alfa-urokset on maailman vähiten sorrettu ihmisryhmä. Kiva! Mä en ole yhtään sorrettu. Ja toisekseen, niin naiset saa tehdä ihan mitä naiset haluaa. Kiva! Naiset saa tehdä mitä haluaa, mutta mun pitää pistää kädet ennen kuin aletaan syömään. Miten? Haiseeko se VV tupakalle? En. No niin, Ville Valtteri, ennäs mä haistan sun sormia. No et rupee haistelemaan mun sormia. Kiva toi mummo, joka haistelee mun sormia. Mä kuvaan sitä video TikTokkiin sekin pervo. Joo, ja nyt se puhelin pois niinku NYT nyt. Sä et voi ottaa mun puhelinta pois, koska täällä on mun salkku. Mikä salkku? No mun kryptosalkku. Oi rakas ihminen, älä usko asioita, mitä sä näet TikTokissa. Kryptot on huijaus. Kivaa! Mun piti jäädä eläkkeelle 25-vuotiaana. Nyt toi mummo tappaa mun unelmia täällä. No niin, nyt meidän äiti laittoi vielä viestiä. Mun pitää lähteä paritonitorvi tunnille. Soitatko sä paritonitorvea? Kivaa! Nyt kaikki tietää, että mä soitan paritonitorveen! Siis paritonitorvihan on hieno soiti. Se on niinku pieni tuuba. Se on keskikokoinen tuuba! Mä menen mun huoneeseen! Naiset on miesten omaisuutta! Kiitos, VV! Ala kuvaa! Sinne lähti meidän toksinen alfa-uros.